Me Maaretin kanssa puhuttiin niin, että tästä työnjaosta, että mä esittelisin ihan yleisesti, mitä tämä 3-4 kuukautisten pilotti tarkoittaa. Ja Maaret kävi sitten yksityiskohtaisesti ne terveydenhoitajien ohjeet läpi. Ja, mutta mä ajattelin, että olisiko ihan kiva, että tämä meidän tutkimustiimi tulisi tänne näytille, niin että mä voisin esitellä teidät tai esittelisitte itsenne, että monessa kohti sanotaan, että meihin voi sitten ihan reippaasti ottaa yhteyttä. Ja niin kuin näette, niin me ollaan ihan tämmöisiä mukavan näköisiä kontaktikykyisiä ihmisiä ja meitä ei tarvitse pelätä. No ei todellakaan tarvitse pelätä, Maaret Vuorenmaa, ja juttelen tuossa kohta sitten enemmän teille. Ja mä oon Purasen Laura ja myöskin terveydenhoitaja aikaisemmalta koulutukselta, että sillä lailla niin kuin tullut tänne nyt. Rika Rajala ja varhaiskasvatuksessa ja sosiaalipuolella ollut paljon töissä. Olen lähetellyt teille postia luultavasti aika paljon. Kiitoksia. Tässä ensimmäisessä slaidissa on tätä LTH-tutkimuksen taustaa, mutta tämä on nyt oikeasti käsitelty jo niin hyvin muuten, että mä en tähän sen enempää mene. Et kohderyhmänä meillä on 3-4-kuukautiset lapset ja sitten 4-vuotiaat lapset, mutta tässä pilotissa nimenomaan 3-4-kuukautiset lapset. Ja jos mietitään sitten ihan erikseen, että mikä tämän pilottitutkimuksen tarkoitus on, niin sen tarkoituksena on testata tutkimusmenetelmä, jolla sitten myöhemmässä vaiheessa tuotetaan kansallisesti tietoa 3-4-kuukautisten lasten ja perheiden hyvinvoinnista, terveydestä ja näihin yhteydessä olevista tekijöistä. Mutta myös avun, tuen ja palvelujen saatavuudesta ja palvelujen tarpeisiin vastaavuudesta sekä avun ja tuen riittävyydestä. Ja toivomme, että saamme kehitettyä toimivan ja säännöllisesti toteutettavan tiedonkeruumenetelmän. Pyrimme muodostamaan siitä sitten näitä keskeisiä indikaattoreita ja arvioidaan sitten niiden luotettavuutta. Ja tuotetaan tietoa nyt tässä pilotissa näihin pilottiin mukaan lähtevien kuntien ja maakuntien tarpeisiin. Ja tässä kohderyhmänä ovat tosiaan nämä 3-4-kuukautiset lapset, perheen, jotka osallistuvat tähän laajaan 3-4-kuukautiselle lapselle tarkoitettuun terveystarkastukseen lokamarraskuussa tänä vuonna. Ja se, miksi me puhutaan koko ajan 3-4-kuisista lapsista, johtuu siitä, että osassa paikkakunnista niin tämä terveystarkastus tehdään 3-kuisille ja osalla se tehdään 4-kuisille. Ja meillä on tiedonantajana lapsen huoltajat, ja tämä poikkeaa nyt tuosta aikaisemmasta 4-vuotiaiden pilotista siinä, että meillä on erikseen lomake synnyttäneelle vanhemmalle ja sitten toiselle huoltajalle. Ja sitten meillä on toisena kohderyhmänä lastenneuvolan terveydenhoitajat, ja tästä childcare-pilotista opimme sen verran, että me kohdistamme nimenomaan terveydenhoitajiin, emmekä nyt sitä lääkäriosuutta ollenkaan kysykään. No sitten tämä aineisto on tarkoitus yhdistää syntyneiden lasten rekisteriin, hoitoilmoitusrekisteriin, Kelan toimeentulo-, lääkekorvaus- ja etuusrekistereihin ja VRK-väestötietoihin, jotka me saadaan samalla, kun me yhdistään tuohon syntyneiden lasten rekisteriin. Ja tulevaisuudessa sitten myös asiakastietojärjestelmiin, mutta ei nyt tässä vaiheessa. Ja se, mikä tuossa Salon esimerkissä tuli jo esille, niin se, että siinä käytetään sitä lapsen etua, niin se voi tuottaa vanhemmille semmoista pientä päänvaivaa, mutta niin kuin Salossa oli onnistuneesti kerrottu, niin sitä käytetään vaan siihen, että saadaan se lapsi tänne meidän järjestelmiin ja sitten pystytään yhdistämään niitä aineistoja. Mutta muuhun sitä ei käytetä. No ketkä sitten lähtevät mukaan tähän meidän 3-4-kuukautisten lasten pilottitutkimukseen? Tällä hetkellä näyttää siltä, että 6 maakuntaa osittain. Etelä-Karjala lähtee kokonaisuudessaan, Etelä-Savo lähtee muuten, mutta Heinävesi ei lähde. Ja se on siitä syystä, että Siun sote järjestää Heinäveden palvelut, joten se jää pois. Kanta-Hämeestä lähtee kaikki muut paitsi Janakkala. Ja Päijät-Hämeestä lähtee kaikki muut paitsi Heinola. Satakunnan kanssa meillä on vielä vähän neuvotteluja. Sieltä Huittinen haluaisi lähteä mukaan. Me on luvattu, että Huittinen pääsee mukaan, mutta katsotaan, että montako vauvaa siellä itsensä ehtii syntyä tuona aikana. Ja sitten, että ehditäänkö saada tutkimusluvat kuntoon, niin sitä vielä selvitetään. No sitten täältä Uudeltamaalta lähtee Järvenpää,
Lapinjärvi, Lohja, Loviisa, Mäntsälä, Porvoo, Pornainen, Sipoo ja Kirkkonummi. Ja mikä tämä aikataulu on? Itse asiassa nyt olette jo sinne neuvoloihin saaneet osan materiaaleista, tiedotteita, esitekortteja, julisteja, tarroja ja kaikkia niitä löytyy tuolta takaa, että täällä olevat voivat niitä ottaa mukaan. Ja parhaillaan olemme tässä aloitusseminaarissa. Ja nyt sitten syyskuun puolessa välissä me lähetämme teille tutkimuslomakkeet ja ohjeet. Tiedonkeruu itse alkaa sitten lokakuun ensimmäinen päivä ja jatkuu marraskuun viimeiseen päivään. Ja vanhempien ja terveydenhoitajien vastausaika on tuonne joulukuun puolen väliin, mutta itse asiassa oikeasti, jos mietitään, niin joulukuun loppuun asti. Rekisterilinkkaukset tehdään tai on tarkoitus suunnitella, tehdään keväällä 2018, riippuu vähän siitä, että miten meidän rekisterit valmistuvat. Ja ainakin nämä kyselytutkimuksen tulokset julkistetaan vuoden 2018 aikana tilastoraporttina, että voi olla, että siihen nähdään emme saa vielä niitä rekisteritietoja. Ja jatkossa olisi tarkoitus, että tämä tiedonkeruu olisi joka neljäs vuosi tammikuusta lokakuuhun. Että huomattavasti pidempi aika kuin childcareissa, kun oli puhetta, että se 3 kuukautta on sopiva aika, että tuossa 4-vuotiaiden osalta saadaan sitten sitä tuntumaa, että miltä se tuntuu, kun se kestää noin pitkän ajan, että onko se hyvä aika. Se, miksi se ei ole koko vuotta, on se, että THL kerää palveluvaakakonseptissa tietoa palautetta neuvoloista, niin se olisi ehkä vähän hankalaa ja vanhemmille ja terveydenhoitajille vaikeaa, että sitten 4-vuotiaiden osalta tai 3-4-kuisten osalta vanhemmat vastaisivat 2 palautekyselyyn ja muut vastaisivat sitten vain 1. Niin rauhoitetaan se marraskuusille palveluvaakakyselylle. No sitten näistä tutkimuksen sisältöalueista oli jo vähän puhetta. Tässä 3-4-kuukautisissa keskitytään aika paljon tuonne raskausaikaan, synnytykseen, synnytyksen jälkeiseen aikaan, imetykseen, mutta myös mielenterveyteen, koettuun terveyteen, toimintarajoitteisiin, elintapoihin ja siellä lähinnä ravitsemus, uni ja päihteet. Hyvinvoinnista, elinoloista ja osallisuudesta, ne on perherakennetta, kysytään perheen taustaa, yksinäisyyden kokemusta, sosiaalisia suhteita, lapsen ja vanhemman välistä suhdetta tai sitä varhaista vuorovaikutusta, häirintää ja väkivaltaa, taloudellista tilannetta, elämänmuutoksia, elämänlaatua ja osallisuutta. Ja sitten tässä ei ollut varhaiskasvatusta, mutta tässä kysytään tätä lapsenhoidon suunnitelmaa ja myös sitten työn ja perheen yhteensovittamista. Siinä on nimenomaan sen toisen huoltajan osalta, niin on sitten tähän työn ja perheen yhteensovittamiseen liittyvä kysymys. Ja sitten avunsaantia ja palveluja. Onko saanut palveluja, onko saanut riittävästi, mitä palveluja on käyttänyt ja onko saanut tukea. No miten tämä tiedonkeruu sitten toteutetaan? Tiedotetaan siitä niillä tiedotteilla, joita olette saaneet sinne neuvolaan ja nyt tämän aloitusseminaarin avulla. Ja sitten mehän olemme käyneet jo kaikissa muissa maakunnissa, paitsi sitten tuolla Satakunnassa, siellä Huittisissa, joka nyt vähän sitten myöhemmin on ehkä tulossa mukaan. Ja terveystarkastus. Siinä terveydenhoitaja esittelee tämän tutkimuksen ja varmistaa vanhempien halukkuuden osallistua tutkimukseen ja pyytää sen suostumuksen. Ja tätä sähköistä suostumusta, niin tätähän on mietitty ja täällä THL:ssä ymmärtääkseni vähän niin kuin pohdittu, että voisiko se joskus olla mahdollista, että se suostumus tehtäisiin sähköisesti. Mutta ainakin toistaiseksi se on nyt vielä paperisuostumuksena. Sitten terveydenhoitaja myös ohjeistaa tähän kyselyyn vastaamiseen, mutta toteuttaa sitten sen terveystarkastuksen ihan normaalisti ja kirjaa siitä ne tiedot sinne potilastietojärjestelmään ihan normaalisti. Että tämä ei siis aiheuta sinänsä siihen terveystarkastukseen mitään uutta. Ja tämän terveystarkastuksen jälkeen terveydenhoitaja kirjaa lyhyen sähköiseen lomakkeeseen lasta koskevat tiedot terveystarkastuksesta. Ja tämä terveydenhoitajan lomake on tässä 3-4-kuisten pilotissa niin selvästi lyhyempi kuin mitä se oli siinä childcaren pilotissa. Ja sitten vanhemmat vastaavat sähköiseen kyselylomakkeeseen terveystarkastuksen jälkeen, mutta on
saavat myös sen, tai itse asiassa saavat sen paperisen lomakkeen sieltä ja sitten voivat päättää, että vastaavatko sähköisen lomakkeeseen vai siihen paperin lomakkeeseen. Ja terveydenhoitaja seuraa tutkimukseen kieltäytyneen lukumäärää tunnistettomasti, semmoista osallistuu, ei osallistuu kirjanpidolla. Ja sitä me mietittiin, että olisiko se voinut olla sähköinen, mutta sitten me saatiin näillä meidän kenttäkierroksilla se palaute, että se on kivempi, jos se on paperina. Mutta että Salosta saatiin nyt sitä kokemusta, että mieluummin sähköisenä kaikki, että ehkä me tässä pilotissa nyt pidetään se vielä paperisena ja katsotaan sitten, että jos se onnistuisi sähköisenä sitten siinä 4-vuotiaalla. Ja tosiaan sitten myöhemmin nämä yhdistetään näihin rekistereihin. Terveydenhoitajan rooli on elintärkeä, niin kuin mä olen tuonne alas kirjoittanut. Terveydenhoitajan pitää itse perehtyä siihen tutkimukseen, tiedottaa huoltajia, jakaa esitteitä ja tehdä se vastaaminen houkuttelevaksi niille vanhemmille, motivoida. Ja sitten hän tosiaan vielä kerää ne huoltajien suostumukset, rekisteröityy itse ja rekisteröi huoltajat THL-järjestelmään. Ja kirjaa perheiden osallistumisen osallistumattomuuden siihen listaan ja vastaa sitten vielä siihen omaan lomakkeeseensa. Ja sen lisäksi hän sitten postittaa nämä suostumuskirjeet ja osallistumislistat Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselle. Et näyttää pitkältä listalta, mutta niin kuin me vähän Salon kokemuksen perusteella kuultiin, että ei se itse asiassa ole niin kovin iso työ kuin miltä se ensin saattaa kuulostaa. No sitten me mietittiin sitä, että miten terveydenhoitaja sitten motivoisi ja kannustaisi huoltajia osallistumaan. No siis ensisijaisesti osallistuminenhan on vapaaehtoista, mutta sitten toisaalta niin joka ikinen vastaus on tärkeä. Et mitä paremmin vanhemmat vastaa, sitä paremmin se kunta, maakunta ja itse asiassa sitten vanhemmatkin saavat tietoa. Ja ehkä se, mikä olisi hyvä välittää sinne vanhemmille, on se, että me olemme oikeasti kiinnostuneita siitä, mitä lapsiperheelle nyt kuuluu. Et terveydenhoitajat itse ovat jo aina olleet ja pystyneet osoittamaan sen vanhemmille, että he ovat kiinnostuneita. Mutta että nyt, että me ollaan myös täällä THL:ssä ja koko niin kuin valtakunnan tasolla kiinnostuneita siitä, niin ehkä se voisi olla semmoinen yksi motivoiva tekijä. Ja sitten se, että heille voisi yrittää sanoa sitä, että kannattaa osallistua, koska silloin voi antaa nimettömänä palautetta niistä palveluista, joita on jo saanut tai joita olisi halunnut, mutta ei ole saanut. Ja sitten se, että voi kertoa omasta vauvan ja perheen voinnista ja kokemuksesta. Että kun me käytiin ryhmähaastattelulla haastattelemassa näitä vauvaperheitä, niin tuntui, että raskaus ja synnytys ja imetys nyt ainakin on sellaisia asioita, missä haluaa kertoa. Ja tässä on nyt niin kuin mahdollisuus sitten kertoa niistä kokemuksista. Ja sitten se, että pääsee itse vaikuttamaan lapsiperhepalvelun omassa kunnassa, maakunnassa, koko maassa. Että niin kuin Niina tuossa alussa sanoi, että jos siellä sitten huomataan, että perhetyölle olisi tarvetta, niin sitä palvelua voi jatkossa ehkä sitten paremmin saada. Tai sitten, että jos näyttää siltä, että kaikki vanhemmat haluaa sen vauvansa heti päivähoitoon, kun vaan äitiysloma loppuu, niin silloinkin, tai vanhempainvapaa loppuu, niin sitä, siihen suunnitelmaan pääsee vaikuttamaan, tai sitten neuvolan palveluihin. Ja sitten se, että jos Salokin haluaisi itse sitä palautetta siitä, että minkälaisia tuloksia hän on saanut, niin myös näiden lapsiperheiden pitäisi saada sitä palautetta. Että ainakin täällä meillä niin ne tilastoraportit on kaikkien luettavissa, mutta jotenkin pitäisi miettiä sitä, että miten erityisesti niille vanhemmille sitten sitä tietoa annetaan. Mutta se, mikä tässä osallistumisen kannustamisessa niin on minun mielestäni ikävä asia, että me emme saa enää palkita ketään. THL-linjaus on se, että ei anneta osallistumisesta, eikä hyvistä vastausprosenteista, eikä muista palkintoja. Mutta se, mikä tuolla alueilla meidän siellä kiertäessä, niin heräsi niin kuin ajatus, että alueet itse miettisivät tämmöisiä palkitsemiskeinoja, että palkitsisivat ammattilaisia tai sitten niitä vanhempia. Että sitä voitte siellä maakunnissa miettiä. No mikä sitten hyöty tästä osallistumisesta on tälle kunnalle tai maakunnalle, on ehkä tullut jo aika selväksi. Se, että saa tietoa nyt jo tänä vuonna näistä lapsiperheistä ja sitä voi terveydenhoitaja käyttää ihan oman työn tukena tulevan suunnitteluun, sitä voi kuntapäättäjät käyttää ja niin edelleen.
Ja sitten se, että nyt on mahdollisuus vaikuttaa näihin tuleviin kansallisiin tiedonkeruisiin, koska tämä on vain pilotti. Pystyy vaikuttamaan siihen, että mitä kysytään jatkossa, miten sitä tietoa kerätään. Niin kuin Salosta tuli nyt se kokemus ja muualtakin, että se lääkärin osuus on pieni, niin sitten se muutettiin, että nyt on vain terveydenhoitajaosuus. Ja tällä tavalla pystyy vaikuttamaan. Ja sitten pystyy vaikuttamaan myös siihen, että miten tätä tietoa hyödynnetään ja miten sitä raportoidaan. Ja sitten, koska näistä tulee nyt kansallisia tiedonkeruita, niin tässä on ihan hyvä mahdollisuus pienellä ajalla ja pienemmällä lapsimäärällä niin saada sitä kokemusta siitä, että minkälainen tämmöinen tiedonkeru on ja miten se toimii. Ja tosiaan, niin kuin oli tuossa alkuun puhetta, että meihin saa rohkeasti ottaa yhteyttä. Meillä on päivystävä puhelinnumero, joka nyt ainakin alkuun on siinä mun pöydällä. Yhtään puhelua siihen ei ole vielä tullut, mutta ehkä siinä vaiheessa, kun kysely alkaa, niin se rupeaa soimaan. Ja sitten me huolehditaan siitä, että se on aina niin kuin sillä, joka on paikalla. Ja sitten meillä on oma sähköpostiosoite, lastenhyvinvointi@thl.fi. Ja tässä on kaikkien meidän puhelinnumerot ja sähköposti on niin, että se on etunimi.sukunimi@thl.fi. Ja voi nyt olla, että ehkä minä, jonka puhelinnumero on tuossa ensimmäisenä, on ehkä kaikkein varatuin niin, että ei pidä lannistua, jos päivystävä ei jostain syystä vastaa tai se on varattu ja minä en vastaa, niin sitten yrittää listassa seuraavalle aina. Että varmasti vastaus jossakin vaiheessa tulee. Nyt meillä olisi mahdollisuus katsoa niitä meidän sähköisiä lomakkeita. Täällä on meidän tärkeät tukihenkilöt Marko ja Pekka, jotka on luvannut sitten näyttää sen meille, että miten, minkälaisilta ne sähköiset lomakkeet näyttää. Maarit jatkaa sitten sen jälkeen sillä yksityiskohtaisilla terveydenhoitajaohjeilla. Katsotaan, saanko mä